joulupukki muistamattomassa tilassa. Täällä kävi eilen lääkärikin. Voi. Siinäpä vasta tyttöpaikka. Niin se lääkäri sanoi, että muistimenetykseen ei ole olemassa mitään lääkettä, paitsi aika. Mutta aikahan tässä ei kovasti ole. Että kyllä pitäisi äkkiä keksiä keino, millä joulupukin muistin saa palaamaan. Niin se lääkäri puhui jotakin muistin virkistämisestä. Kuuleeko tonttuna? Kuuleeko tonttuna? Kuulen. Onko joulupukki? Ei juuri nyt. Missähän hän mahtaa olla? Kokouksessa. Vai taas kokouksessa? No, voisitko sinä ystävällisesti antaa joulutähdille sitä virkistettä? Minä annan. Tonttuna kuittaa. Roger. Kukka virkistettä. Virkistettä. Tässä. Virkistettä. Se lääkäriä sanoi, että joulupukin muistia pitäisi virkistää. Kävisköhän tämä pukin? Käyttöohje. Pikku luraus litraa vettä ja kastellaan normaalisti. Mitenköhän sitä pukkia kastellaan normaalisti? Huom. Vaarallista nautittavaksi. Säilytettävä lasten ulottumattomissa sekä tiiviisti suljettuna. No eihän tätä sitten voi pukkiin käyttää, mutta kuka luppanoihin kyllä. Voi mavon silmä, ettei se pukki vaan olisi syönyt päätään enempää. Ilon päivä. Sieltä taitaa pukilta tuo muisti alkaa tulla takaisin. Siellä nimittäin oli jo Santeri Mäkisen lahjojen kimpussa paketoimassa varmaankin. Jaha, ja virkistetään kukin. Robin, oi mavon silmä. Voi Keevatsu, nyt pukki on minun Santeri Mäkisen lahja itselleen. Robin, hyvä kun tulit. Minun on päästävä pois täältä. Ai niin. Pois. Ne pitävät minua täällä vankina. Käyvät urkkimassa tietoja. Joku nainen kysyi jostakin paketista ja tivasi vielä, että montako yötä on jäljellä. Voi mavon silmä, missä välissä se muori tähän oli käymään? Minä en paljastanut mitään. Minä olin nukkuvinani. Niin, että en minä sinua täällä ikuisesti voi piilotella. Kun joulukin on tulossa, miten sinä sen voisit muistaa? Kuka joulu? Mistäs minä nyt sen tunnen? Mistä tuntee joulun? Mistä tuntee joulun? Mistä tuntee joulun, se sanoa, vai sanoin muutamin. Lapset jätti koulun ja talossa on kaikki sekaisin.